Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan mun My Data ja laitetaan polkastaa tää homma käyntiin kello 7.30 noin ja polkastaa tää tästä käyntiin. Mä vähän teille esittelen tässä miten mun aamurutiinit ja tämmöitteet menee niin kuin lähden hallilla. Aloitetaan vaikka koiran kanssa lenkillä. Sieltä vähän lisää kohta kuvaa. Joo, meillä on tällainen lunakoira, 7V-koira ja sen kanssa ne aamut lähtee ja hyvin käyntiin näillä pienillä aamukäppäilyillä ja tästä päästään sitten kohta aamupala pöytään. Aika perus aamupala on ainakin henkilökohtaisesti, vähän ruisleipää ja sitten vähän vaihtelee, että otetaanko jogurttia vai mysliä vai tai vähän puuroa. Aika yksinkertaisella systeemillä mennään. Kahvia totta kai paljon jo. Päivää käyntiin ja sitten meillä on kuitenkin välipalaa ja lounasta ja kaikkea tuossa treenien välissä tai treenin jälkeen, niin tää sitten ruokaa lisää siellä hallin suunnalla tai keskustassa muuten, niin yksinkertaista. Lisätään tähän aamuun nyt ainakin vielä sen verran, että mä en ole mikään superaamuihminen. Aika usein joudun torkun tai kaksi käyttää näinä aamuina ja niin herättelee itsensä jo. Mulle aika iso tähän aamuun on, että mä käyn aamulla suihkussa. Se on mulle vähän samanlainen kuin aamukaavi, että käyn lämpimän suihkun. Ei tarvitse kauhean pitkä olla, mutta saa vähän itsensä käyntiin siinä. Käyntiin siinä ja sitä alkaa aamutoimet. Tapahtuu vähän helpommin, että jos se suoraan sängystä nousee, niin panin torkutuksen jälkeen, niin siinä kaikki tietää, että siinä on aina välillä vähän haasteet. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne hallille hoitaa päivähommat noin kello 9 aikoihin. Ja ei tässä, palataan tunnelmiin. Mun päivän osalta treenin jälkeen ja nautitaan matkasta. Karsee tilanne tähän heti aamuun. Oltiin lähdössä salille, niin salikengistä. Iso rikkinäinen siihen. Niin. No, päivä jatkuu. Varakengät käyttöön. Siitä aamu käyntiin vielä sälibändin pelillä. Ois, kumpi voittaa? Me tietenkin. Hyvä. Siitä päivän ensimmäiset hikikarpalot ulos ja törkeä selkeä 3-2 voitto siniselle Jukalle. Jatketaan tästä. Siitä päivän ensimmäinen osio. Puntti pakettiin ja hyvää jalkavoimaa ja nopeutta siihen vähän kylkeen vielä. Me lähdetään jäätä kohti. Päästään kamppailemaan merellä vastaan. Hieno nähdä. No niin, täällä hallilla laittaa päivä vielä pulkkaa parinkymmentä minuutin aerobian kanssa. Ja täällähän on näitä aktiivisia nuoria urheilijoita jo hommissa. Ja päästään noitten kanssa tuohon mukaan ja jokkarin vierailuja tähtenä. No niin, nyt on saatu tää urheilupäivä pulkkaa. Vähän jalkapunttia ja pari tuntia jäätä saatiin tuohon. Vähän aerobiaa sitten tuohon jään jälkeen vielä. Niin. Hyvä päivä pakettiin ja nyt kohti kotia ja vähän lounasta läreviin ja varmaan vähän pleikkarin peluuta, katsotaan saataisiin vähän jotain kuvaa siitä järjestettyä. Jomppa painaa pitkin noita F1 ratoja ja ottaa sieltä Grand Prix voittoja, että sitä tulee aika paljon pelailtua ja on
ratit ja polkimet siihen hoidettu, niin sitä on ihan kiva pelailla. Ja sitten illasta mennään jätkien kanssa vähän kannustaa Manse PP:tä voittoon, niin sieltäkin varmasti jotain kuvamateriaalia saadaan järjestettyä. Katsotaan, mitä tää vielä päivä tuo tullessa. Ja tässä ennen lounasta vielä pieni lenkkeily meidän piiperteen kanssa. Ja sitten ruokaa naamariin ja sitten sitä pleikkarin peluuta tai joutuu ottaa pienet paikkarit ennen. Avaa konsoli ja pääsee nauttimaan vauhdista. Tosiaan tässä usein käydään jätkien kanssa lounalla jossain tai sitten hallilla on lounasta, mutta tänään tuossa meni kuitenkin suhteellisen myöhäiseksi taas toi päästi hallilta ulos ja moni jätkä lähti taas golfaamaan, niin tänään on kotiruokaa tarjolla ja makaroniplörö eli makaronilaatikko ja iso ketsuppi ja siivikastike kuuluu ainakin henkilökohtaisesti, kun makaronilaatikkoa syödään, niin tuon kastiken valikoimaan ja ei mitään, heitetään ruuat lärviin ja mennään pelaamaan sitä pleikkaria sitten kohta. Tai mä otan kyllä pienet päikkarit ennen sitä, että saadaan taas virtaa iltaa illaksikin vielä jostain järjestettyä. Ja tosiaan tällä teillä vehkeillä nyt vedetään Thrustmasterilta molemmat ja ihan hyvän näköinen lähtö saadaan. Hovikuski tuli hakee tuolta. Kuhakaan pettä.